kahdeksannen luokan oppikirjan 9. luvun Suomi sodassa 3. osa Lapin sota. Väliotsikko Sodan tausta. Suomen ja Neuvostoliiton välisten rauhanehtojen yksi avainkohta käsitteli saksalaisjoukkojen poistumista Suomesta. Neuvostoliitto vaati Suomea karkottamaan saksalaisjoukot Suomen alueelta 11 vuorokauden kuluessa. Koska tämä ei tietenkään ollut mahdollista saksalaisten suuren lukumäärän ja kaluston määrän sekä Lapin tieverkon rajallisuuden vuoksi, vaati Neuvostoliitto Suomea julistamaan sodan Saksalle. Lapin siviiliväestön ja heidän omaisuutensa evakuointi alkoi jo 4.9. Ruotsi ilmoitti olevansa valmis vastaanottamaan 100 000 pakolaista. Saksalaiset auttoivat evakuointien suorittamisessa syyskuun loppupuolelle saakka. Kaikkiaan 3/4 Lapin väestöstä, eli noin 168 000 henkeä, onnistuttiin siirtämään turvaan alkavien taisteluiden jaloista. Näistä Ruotsiin siirtyi noin 56 500 henkeä. Väliotsikko Sotatoimet. Kun Neuvostoliiton asettama takaraja saksalaisten maasta poistumiselle umpeutui, oli Suomen pakko julistaa sota alkaneeksi. Kuitenkin ennen kuin suomalaiset ehtivät julistaa sodan, saksalaiset tekivät aamuyöllä 15.9. Maihinnousun Suursaareen Suomenlahdella ja yrittivät vallata sen. Maihinnousu epäonnistui. Nyt suomalaiset saattoivat ilmoittaa Saksan aloittaneen sotatoimet. Tämän jälkeen Suomen ja Saksan taistelut keskittyivät Pohjois-Suomen alueelle. Lapin sodan alkuvaiheessa suomalaiset ja saksalaiset kykenivät noudattamaan yhdessä sovittua aikataulua. Saksalaiset veivät mukanaan mahdollisimman paljon kalustoaan ja tuhosivat loput suomalaisten seuratessa sopivan etäisyyden päässä perässä. Itärajan yli tuli saksalaisten perässä myös neuvostoarmeija, joka pyrki katkaisemaan saksalaisten vetäytymistien pohjoiseen. Etenkin Petsamon alueella neuvostojoukot kävivät ankaria taisteluita saksalaisia vastaan, onnistumatta kuitenkaan murtamaan puolustusta. Tilanne muuttui olennaisesti Neuvostoliiton vaadittua Suomelta aktiivisempaa toimintaa. Koska uhka neuvostoarmeijan uudesta hyökkäyksestä oli suuri, suomalaiset tekivät 1.10. maihinnousun Tornion Röyttään. Tämä oli saksalaisille suuri yllätys, ja nyt sota alkoi todenteolla. Tornion ja Kemin alueella käytiin Lapin sodan kiivaimmat taistelut, joissa suomalaiset eivät kuitenkaan onnistuneet estämään saksalaisten vetäytymistä kohti pohjoista. Suomalaisjoukot seurasivat perässä Tornionjokivartta Muoniota kohden ja Kemijokivartta Rovaniemen suuntaan. Samanaikaisesti idempänä suomalaisjoukot etenivät Ranuan ja Posion kautta kohti Rovaniemeä. Tarkoituksena oli katkaista saksalaisjoukkojen vetäytymisreitit Rovaniemeltä Sodankylän suuntaan. Sekä Kemin että Ranuan suunnasta edenneet joukot saapuivat Rovaniemelle suunnilleen samaan aikaan, nähdäkseen Rovaniemen palaavan. Saksalaiset hävittivät Rovaniemen 16.10. hidastaakseen suomalaisjoukkojen etenemistä. Samalla he hävittivät kalustoa, jota eivät ehtineet siirtää. Rovaniemen jälkeen kiivaimmat taistelut käytiin lokakuun lopussa Muoniossa, jossa suomalaiset eivät onnistuneet katkaisemaan Rovaniemen suunnasta vetäytyvien saksalaisten tietä, ja Vuotsossa, jossa suomalaisten hyökkäys saksalaisten linnoitettuja asemia vastaan epäonnistui. Inarin suunnalla saksalaiset kuitenkin vetäytyivät pelätessään neuvostoliittolaisten Petsamossa suorittaman hyökkäyksen katkaisevan heidän peräytymistiensä Norjaan. Suomalaiset saavuttivat Suomen rajan Utsjoella 21.11. Kilpisjärvellä Suomen lippu kohosi kolmen valtakunnan rajapyykille 25.4.1945 ja toinen maailmansota päättyi Suomen osalta. Luvun teksti päättyy. Kuva 1. Lapin evakoita odottamassa pääsyä Ruotsin puolelle Torniossa. Kuva on otettu 19.9. eli ennen vihollisuuksien alkamista. Kuvan lähde SA-kuva 163106.
Kuva 2. Kartta suomalaisten ja neuvostoliittolaisten etenemisestä saksalaisten perässä syksyllä 1944. Karttaan on merkitty myös Lapin sodan tärkeimmät taistelut. Kuvan lähde. Jussi Kämäräinen. Kuva 3. Saksalaisten räjäyttämä Haukiputaan silta syksyllä 1944. Kuvan lähde. SA-kuva 160553. Kuva 4. Vasemmalla suomalaisten laivasto-osasto lähestyy Torniota. Keskimmäisessä kuvassa näkyy Torniosta nousevaa savua. Taistelu on jo käynnissä. Oikealla sotilaat nousevat laivasta ja lähtevät taisteluun. Kuvien lähteet. Vasemmalta oikealle. SA-kuva 165139, SA-kuva 165144 ja SA-kuva 165142. Kuva 5. Kuvia Rovaniemeltä lokakuussa 1944. Ylimpänä vasemmalla suomalainen sotilas Viirinkankaa hautausmaalla. Oikealla ylimpänä suojaudutaan saksalaisten konekivärituulitukselta samalla hautausmaalla. Keskellä vasemmalla kuva taistelujen jälkeen saksalaisten Rovaniemelle rakentamista asemista. Ja oikealla kuva suomalaisista sotilasta etenemässä palavalla Rovaniemellä. Alhaalla vasemmalla kuva Koskikadun ja Valtakadun kulmauksesta ja oikealla Koskikadulta. Kuvien lähteet samassa järjestyksessä. SA-kuva 165709, SA-kuva 165711, SA-kuva 165714, SA-kuva 165730, SA-kuva 165751, SA-kuva 165758. Luku 9 päättyy.